Mä oon Salmisen Hannu Vipalta, vastaan meidän verkkoliiketoiminnasta, partneruuksista ja kaikesta digitaalisesta. Oon ollut alusta asti mukana yksi 5 founderista. Vipan tarina alkaa vuodesta 2019. Meitä on tiivis 5 hengen joukko, Ludo, Tämi, Kalle, Minna ja minä. Ja olimme jo siihen mennessä tehneet kenkäbisnestä. Oli oikeasti semmoinen tilanne, että haluttiin tehdä jotain ihan omaa. Vastuullisuus ja pohjoismainen muotoilu näkyy, se on ihan osa meidän sitä kaikkein syvintä ydintä. Me käytetään luonnonmukaisia materiaaleja, luonnonkumia, kasviparkittua nahkaa. Itse design on minimalistinen, hyvin pelkistetty. Lähtökohta oli se, että me myydään päivästä 1 alkaen globaalisti kenkiä. Ei ole mitään maailmankolkkaa, jossa vipoista ei voisi nauttia. Alussa me tehtiin hyvin pitkälle asioita itse ja sitä tehtiin hyvin silleen niin kuin kantapään kautta, että sieltä sun täältä vähän kehitettiin ja saatiin se verkkokauppa toimimaan. Vuonna 2022, kun lähdettiin Solven kanssa tekemään yhteistyötä, niin toiminnasta tuli hyvin paljon semmoista niin kuin suunnitelmallista. Yhteistyö kulminoituu tuollaisiin niin kuin isoihin projekteihin, joita me ollaan saatu tehdä yhdessä. Global E:n tuominen osaksi tätä meidän ympäristöä on varmasti yksi niistä isoimmista. Global E:n merkitys meidän kasvutarinassa on ollut myöskin aika merkittävä. Global E:n merkitys oikeasti siellä niin taustajärjestelmissä ja sanotaan niin kuin verojen, tullien, paikallisten maksutapojen viidakossa, niin se on se työkalu, joka on mahdollistanut meille ihan uusia tapoja tehdä tätä kansainvälistä verkkokauppaa. Global E:n projektiorganisaatio yhdessä meidän kanssa, mukaan lukien Solve, niin se oli aika jouheva projekti sitten loppujen lopuksi. Aikaa meni tietysti, mutta tuollaisissa isommissa asioissa tuppaa menemään. Pitkäaikainen yhteistyö Solven kanssa on ollut erinomaisen palkitsevaa myös tälleen niin kuin verkkokauppialle. Se verkkokaupan kehitys ja tulevaisuus näyttää paljon turvallisemmalta, kun sulla on partneri tuolla vierellä, joka kulkee, tukee ja osaa asiansa. Vipan matka jatkuu eteenpäin. Meidän suunnitelmissa on tietysti kasvaa niin kuin vuodesta toiseen, niin kuin me ollaan tehty tähänkin asti. Seuraava katse ehkä on tuolla jossain Aasian suunnalla, Japani, Korea. Yhteistyö Solven kanssa on sujunut tähän asti aivan loistavasti ja toivotaan toki, että se jatkuu tästä eteenpäinkin.